Voinko me päästä päätellä, että äijä ei mene enää ikin kaappiin? Sä olet, että kerran tullut ulos, jep, niin ei enää ikin. Kyllä. Nice man. Mie puolikkaat. Da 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 du du da. Tervetuloa uudet miehen puolikkaat jakson pariin. Ja tänään meitä on täällä pari. Minä, a.k.a. Markus Kainulainen, Markus Kainulaisen Markus Vikanala, Arkus Makeinen, Mava Boostis. Moi. Ja? Moi, Niko. Jos Niko on kans messistä. Ja tänään... Toisella nimellä tunnetaan Nova, Nova Kova, läpät aina omat. Jengi tietää. Mistä Lova Lova? BC, kissa kävelee. Tikapuuta pitkin matapaki taimaaseen. Joo, ei taivaaseen. Suoraan huora. Taivaaseen. Taivaaseen. Ja tänään meillä on taas aivan mahtava aihe. Aiheena nimittäin tänään on... Läheltä piti tilanteen. Ja se pitää olla sellainen, huumottavimmat läheltä piti tilanteet. Meinas käydä huonosti, mutta ei käynytkään. Meinasi saada, mutta en saanutkaan. Ei mene huonosti, mutta ei hyvinkään. Shoutout Hyvinkään. Yeah, shoutout Hyvinkään. Joo, te olette laittanut meille aika paljon näitä teidän läheltä piti tilanteita ja... Kuumottavia läheltä piti tilanteita. Ylivoimaisesti pelottavampia. Tiedätkö, sit kun olet tehnyt tietoverran tubea, niin alkaa tulee näin ylivoimaisesti kauhistuttavimmat läheltä piti tilanteet, sulut, ei clickbait, K18. Terry ja Guinness World Records on sanonut, että ei voi olla tämän kuumottavampaa. Yeah. Kyllä. Ja me ollaan pyydetty ja kas kummaa, te olette toimittanut. Niin kuin aina. Niin kuin aina. Aplodit teille. Aplodit kaikille. Let's go. Ja erityis shoutout taas MP Plus tilaajille ja myös meidän ihan tavalliset MP-tilaajat. Tavalliset, moi. Moi teillekin. Moi, moi. Normit. Moi. No ei, tosiaan. Anyways, joo, läheltä piti tilata, että tuleeko sulle mieleen mitään sellaista, että ei vittu, nyt meinas käydä huonosti? Mä oon kertonut kyllä niitä mun läheltä piti, mä oon meinannut hukkuun ja hypännyt sieltä ekasta kerroksesta naamalle ja jotain, kun mä heitin koripalloa. Yksi aika kuva, mä voin kertoa niinku... En mä tiedä, onko tää läheltä, kai tässä olisi voinut käydä huonomminkin, mutta tää oli tosi huono tuuri. Okei. Okay. Mä olin 7-vuotias. Mun faija harrasti semmoista koripalloa, että ne kävi niinku aina äijät pelaa iltaisin. Plus 30-40-vuotiaat silloin. Kävi aina pari kertaa viikossa pelaa koripalloa ja sitten sen jälkeen aina meni saunalle, niinku saunomaan yhdessä ja tälleen. Mä olin aina siellä niinku mukana ja kun ne äijät pelas siellä kentällä ja sit mä pomputin palloa siellä sivussa vaan perus heitinin pikkukoreihin ja tälleen, niin yksi kaksi pallo lähtee vieriin sinne kentälle. Ja kaikista tyypeistä mun faija juoksee, se astuu sen pallon päälle ja potkasee niin kovaa tyhjää jalalla, niin kuin paljon tyhjää, että sen takareisin lihas lähti paikoilta. Ai saatana. Että siinä on aika kova tossa olisi voinut käydä oikeasti pahasti. Joo, et silleen niinku, joo, kyllä sitten joutui mennä lääkäriin ja ne tyyli joutui olla rautalangalla laittaa sen kiinni. Ja se on niinku tämmönen tosi ikävä juttu, että vaijalle tein näin. Mutta sit taas loppujen lopuksi ehkä kiva, että se oli sit kuitenkin omalle isälle eikä sit jollekin. Niin, että joku ihan random. Random tyyppi niistä tai tuttu. Joo. Niin se oli aika outo. Ja nyt mä oon alkanut miettiä, kun mulla on tässä oikeassa jalassa niinku... On ollut aika pitkään, varsinkin just toi takareisi, niin on ollut aika kireenä, johtuvenko onko istunut huonosti, onko alaselkä jumissa tai onko tää vaan näitä plus 30 vaivoja. Joo. Mut ehkä mä oon miettinyt, että onkohan se joku karma ollut, että mulla on tää kipeilee vuosien, ei kai. Ehkä mä vaikka olisinkin ehkä ansainnut sen pienen kivun sit tähän etureiteen, mutta ehkä pitää vaan venytellä vähän enemmän. Pitää vaan venytellä, niin. Se on varmaan siitä. Et enemmänkin kuin et istuu sohvalla ja venytät sitten, että saat se kaukosäätimen tälleen ja syöt niin. Mun mielestä se on hyvä. Se on ihan ok, että samalla syöt sipsejä tuosta rintaan. Venytät kumpaakin suuntaan. Niin kumpaakin suuntaan, sipsejä rintalastan päälle. Ja sit silleen kuset johonkin vaasiin, kun et jaksa nousta siitä. Miksei? Toi on niinku life. Niin. No, joo, läheltä piti tilanteen. Mä oon ite varmaan puhunut
kaikista niistä niinku mun kanavalla. Mm-hmm. Mutta ehkä niinku isoin on se, että kun mä sain tikit mun leukaa, kun mä kaadun, kun tein BMX-pyörällä temppua. Oliko se joku takaperivoltti? Siis, no en mä nyt niin hullu ollut siinä. Mutta se siis semmonen, mä oon varmaan tässä podiskin selittänyt, mutta sillä, että sä menet istua se stongalle. Joo, oliko siinä penkki? Niin oli siellä. Joo, ja sitä poljet sitä niinku, oliko siinä penkki? Pelkkä reikä vaan, putki vaan. Joo. Putki vaan. niin sä poljet sitä pyörää vähän niinku silleen, että sä oot takaperi. Sitä vaan meet silleen. Aa, niin, että sä istut. Joo, okei. Niin. No, joo. Oltiin parkkipaikalla, sit tuli auto. Ja sit mä jotenkin niinku tein joku äkkijarrutuksen tai jotain, ja mä lensin suoraan leukaan. Niin lähet silleen ihan siis rullalle. Suoraan asfalttiin ja... Leukaan. Siis mä lensin vaan tolleen. Ei mennyt hampaat, mutta mä sain 6 tikkiä leukaan. Uuden leua. Siksi mä annan hyvän näköinen leuka. Aika hyvä. Se oli ennen semmonen kuin Peter Griffin, jos olis pallit. Ei kun menee vaan suoraan tästä. Suuva vaan tälle. Tästä näin. No chin. No chin club. Mut sit mä ajattelin, että jos tää ois osunut vaikka mun takaraivo, niin meet se salai pelaas Fortnite. Niin. Mut ois voinut käydä pahasti. Joo, mut onneksi ei käynyt ja isku oli vaan sen verran kovaa, että sä pääsit tähän. Joo, ja mä muistan, että mun mutsi oli mulle, että oisit käyttänyt kypärää, ja mä muistan aina, kun mä olin, että se osui mun leukaan. Ai niin, että se olisi... Mut se ois voinut osua sun päähän, niinhän se nyt vittu sit olisi. Se olisi pitänyt olla leukakypärä. Olisiko siinä uutta siinä on idea? Business-idea. Niin, eli semmonen, että kuminauha tuolta, ja siellä on vaan tossa semmonen. Se teippii vaan. Ja sit samalla saisi vähän niinku leuankin tohon. Jep. Ai vitu kova. Mut tosiaan, sen takia mulla on tää parta, jos joku ihmettelee. Jep, sen takia meidän leuat näyttää täältä, meillä on käynyt paho juttu. Niin. mut joo, läheltä piti tilanteet, te ootte toimittanut, niin kuin Makeri tossa sanoi. Ja toi on aivan hurja toi eka. Pitäkää hatuista ne kiinni oikeesti. Jos on niinku helposti meinaa jotain pyörtyä tai jotain, niin nyt kannattaa istahtaa alas ja ihan niinku hengittää rauhassa. Jos näkee helposti painaa siinä, niin kannattaa istahtaa. Nyt kannattaa sulkea kanava. Kannattaa istua BMX-pyörän päällä, missä ei ole satulaa. Joo, kelatkaa suoraan 10 sekuntia. All right, okay. Ole hyvä. Meinasin sanoa kiitos samoin tarjoilijalle. Mitä äijä? En mä tiedä, voidaanko me jatkaa tämän jälkeen enää. Damn. Ja mä meinasin sanoa. Meinasin. En edes sanonut. Ei. Mä oon itseasiassa varmaan joskus sanonut, joko on hyvä ruoka haluaa, sit mä oon kiitos samoin. Eli sehän tää on ollut silleen, kun se on tuotu se, että hyvä ruoka haluaa. Oh, ei mitään, kiitos. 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 Tullut semmonen epifani, semmonen... valosyttynyt. Kiitos. Kiitos, alkaa vaan tehdä jonkun laulu, musikaalisit. Kiitos. Se on nupa. Mielisarvaa, kiitos. Flipannu. Kiitos. Pöydä vaan flipannu yli. Kiitos. Mut ihan kova siistiä, että et mennyt vaan sanoa sitä. Koska mitä, kuulekaa tarjoilijat oikeesti niin kuin joka päivä tota. Mä teen kerran jotain ihan kauheeta. Joo, tarjoilijat, kun ne kuulee, ne menee tälleen, kiitos samoin, niin. Vitu idiootti, kiitos. mut joo, mä sanoin kerran, kun mut kysyttiin, että kuittia, niin mä sanoin kiitos samoin. Ei, mut siitä ei kuulemma. Ja se kassa oli vaan tälleen, että mä vaan katoin tästä vaan. Katosin vaan tälleen, puff, ja puff. Valuit vaan tälleen pois. Se kuitti vaan heilu tälleen, joo, katosin. Se vaan antaa tälleen kuittia, vaan ihmettelee, niin vittu, hävis vasti. Mitä? Joo. Kiitos. Haluatko kuittia? Kiitos samoin. Toi on yksi ja sit toinen... Mä menen ostaa hiertokäydässä älkää. toinen, mikä on semmonen, tiiotsä, minkä mä aina tykkään välillä heittää, joka on siis... Ja mä tiedän, että se ärsyttää kassoja tai jotain kuotista tai ostat. Niin. Tuleeko kuittia? Sitten. Kiitos, mutta ei mene kirjanpitoa. Ja sit siihen semmonen hirveä teepannu nauru. Tiedätkö, se on vähän semmos, ostat sen joku vitu kahvi. No, 2 euroa. Pitäis olla laki, että jos sanotaan tollasta, niin saa käyttäytyä väkivaltaisesti. Niin. Sit saa alkaa sille hakkaa rintaa tällä. Ei mut joo. Nää on näit ja... Mulla oli joku... Ei me kirjoa pitää. Sit sä oot mäkkäri ajoluukulla ja... Saisko lataa muuta? Sun numero. Ei! Sit vaan semmonen ihan vitumainen hiljaisuus silleen. Okei. Joo, viimeinen luukku. Mukavaa päivää jatkoa. Viimeinen luukku. Kiitos. Ootsä nähnyt niitä videoita muuten?
TikTokissa yhdet äijät pränkkäs niitä kavereja silleen, että se istuu takapenkillä ja ne ajaa siihen ekalle luukulle, missä maksetaan. Ja sit se sanoo jotain, these nuts tai jotain, tai lick my balls tai jotain. Ja sit se on se, drive, drive, se kaveri, että ajaa, sit se Freddit vaan ajaa siellä. Se on maailman hauska, sitä äijä menee ihan punaiseksi, että ajaa, dude, drive, drive. Mä oon ehkä nähnyt tota. Sit siinä on maailman pisi hiljaisuus, se on niin hauska. Jengi vaan hiljaa tälleen. Yes, yes, please. Next. Yeah, have a nice day. Leak my balls. Drive, drive. Drive, drive. Joo, sit näijät vaan nauraa siellä tälleen. Paskaset nauru, teepannu nauru siellä. Mut joo, ne on kyllä hauska. Toi on ihan kova, toi on ihan kova. Mut joo, kiitos, ei tarvi kuittia. Ei kuittia, kiitos samoin. Kiitos samoin. Oli hyvä. Alright, joku uhkas hakkaa, jos en ottanut hittiä vapesta. Et ottanut hittiä vapesta? What? You call yourself a gangster? Kuin nössä sä oot? Mitä pelkää omen? Maistuu omenat. Imestattu vape. Ota se vape. Imestää niinku osais velkaa sille. Niin, nimenomaan. Miten sä joudut tilanteeseen, missä joku uhkaa hakkaa sut, kun sä et polta vape? Kenen kanssa hengaa? Jos on vähän semmoinen, you wanna be down with us? Take a hit from this bad boy. No, voitteko kuvitella tuota makea? Se ei ottanut hot siitä. Haluutsä kuulua meidän porukkaa? No, todista se. Sinä antaa sen pinkin vape. Imestä vape. Joo, sä pyörit väärässä porukas. Joo, ihan siis anteeksi. Kiva, että tota, mä en tiedä, joudut sä sit ottaa sen hitin. Kumman hitin sä otit? Niin, otit siis nyrkin vai vapen. Mut toivottavasti et ottanut kumpaakaan. Ja tota, tyhmiä kavereita, jos mä oon tolleen rupeaa. Mun neuvo on se. Ota mieluummin se nyrkki, kun se vape. Onko se niin? No. Vape tai henki? No, henki. Siinä saa olla kova lyöt, jos henki lähtee. Niin, no joo, totta. Siis mä sanoin, että se vape on sulle pitkällä tähtäimellä paljon epäterveellisempää kuin se nyrkki. Mut jos se tulee semmonen yksi kova isku ja sit sä löyt pää asfalttiin ja that's it. Ainakaan sä oot ottanut vapea, respect. Niin, jos on kypärä pääs, niin ei siis sit mitään. Niin, ja leuka kypärä. Leuka kypärä. Jep. No joo. Okay. Mut joo, vitsinä, huonona vitsinä, niin hyvä, että tota, toivottavasti... Toivotaan, että et ole ainakaan tossa porukassa enää. Joo, kyllä. Tai siis ei kun itse asiassa se olisi mikään porukka, tai se nyt joku uhkas. Eli joku on kävellyt vakaudella silleen, imät tätä! Ja sit oot silleen, että häh, mitä helvettiä? Tosta on se joku sketsi. Tajut sä, jos sä et imättä, mä hakkaan sut. Alright, seuraava. Tuleeks video mieleen? Toi. Pulkalla pää edellä puuhun, kallo on murtuma, muutama sentti oikealle kun ois osunut, en eläis. Mä muistan tota... Onneksi elät. Ala-asteella, kun mun luokkalainen sanoi, että sillä murtui niskat. Ja sit sillä oltiin sanottu, että 2 milliä johonkin suuntaan. Niinku niinkin pieni, se olisi ollut halvaantunut. Älä. Joo. Mulla tuli nyt taas tosta mieleen, että mun faija ylläri. Ja käynyt silleen, että sillä oli... Se oli ollut vetänyt tuolla niinku pöytäsirkkelillä. Ne oli jotain tehnyt jotain hommia. Niin mä en tiedä, mitä se sai sen, mutta se vetäisi tosta auki. Ai, vetikö se vielä tähän suuntaan? Joo, tänne suuntaan, silleen, että näkyy jänteet. Oikea se suuntaan. Liikutti tälleen, niin näkyy ne jänteet meni tälleen edes takaisin. Sillekin sanottiin, että joku milli sinne tai tänne. Niin. No kyllä pahoin, mä leikin kanssa joskus mökillä, mä muistan olla linkku veitsellä. Mulla on niinku sormet tälleen. Mun mutsi puhui silloin, mä olin joku seiskaluokkalainen. Ja mun mutsi puhui kännykässä silloin se joku duunikaveri kai, että no just tultiin mökillä ja... Sit sä katsoo, Niko leikkii tuolla jollain linkkarilla. Mä vaan vedän tälleen näin. Just ennen kuin se huusi Niko, niin suoraan keskelle kämme. Selkäpuolelle. Sit mä aloin itkeä ja huutaa. Ja okay. Sit mun mutsi, mun pitää lopettaa nyt se telo itse sen linkkarin. Ei se ei tullut mitään pahaa jälkeen, mut... Sä olit vaan silleen... Joo, ei mä olin silleen, että tota... Mä en enää ikinä muun. Ei, kun tiedät sä, Junnu, jos käy jotain tollasta, niin se mitä sä näet on vaan verta. Ja se vaikka linkkari siinä vieressä, ja sä oot sillä että ei pari helvetti. Pari sormea siinä erikseen tälleen. Joo, niin. Niin. Mut se näyttää niinku niin järkyttävältä, sit kun se niinku pesi vähän, tiiätsä, kaikkea, niin olikin, et ei tän nyt oo mikään. Niin, semmonen pikku vekki. Niin. Mä oon ollut ylidramaattinen lapsi. Ei, mut uskoisit sä musta? En mä kyllä vaikea ehkä itse asiassa uskoa. Me oltiin ulkomailla, ekaa kertaa, me oltiin Turkissa. Niin tota, jos mä en saanut jotain paitaa, minkä mä halusin, mä aloin helvetin vaikeaksi. Olit semmonen tämmönen. Siis mä en lähtenyt sieltä kaupasta. Ei. Mä jäin seisoo sinne. Mä haluun. Ja mä tein tälleen muutenkin ylipäätään välillä kaupassa. Niin edelleen. Siis vieläkin. Niin. Kassa on mulle silleen, että
13.50 ja mä oon, ei. Ei. Kiitos, samoin. Jos samoin. En tarvi kuitenkaan, ei mene kirjanpitoa. Niin tota, sit mun mutsi aina oli tälleen, että okei, no mä lähden kävelemään sit. Sit se lähti kävelemään, ja sit mä tajusin, että mä en tiedä missä mä oon. Mä en osaa poistaa. Mun on pakko lähteä. Tää on nyt hyvä huomio tälle niinku kaikille ihmisille ylipäätään. Uusi vuosi tulee tässä pian ihan tossa nurkan takana, melkein kuuluu jo. Vedettiin kavereitten kanssa viinaa. Ja ambaa. Sekasi. Ja meinattiin saada hypotermia, kun nukahdettiin oja. Joo, toi on oikeasti todellinen riski, mitä engi ei tajua. Jos sun kaveri sammuu ulkona, niin älä ole se ihminen, joka jättää sen nukkumaan sinne. Joo. Ja mä en voi painottaa tätä tarpeeksi, koska tuolla on ihmisiä, jotka on dokaamassa ja joku sammuu hankeen tai joku sammuu bussipysäkille. On helvetin kylmä. Ja ne on vaan, että no, kyllä se nyt herää. Kyllä se sitten aamu herättää. Linnut laulaa ja herättää. Tai niin kuin te ette taju, mihin kuseen te jätätte tää kaverin. Joo, siinä lähtee on henki pois, jos nukahdat tonne on jo pakkasen keskelle. Ambaa, eikö se? Niin pilveä. Pilveä. Kyllä. Vähän tätä uudempaa sanastoa. Mutta joo, me ei nyt aleta niinku moraalisomaa mistään päihteistä, mutta vedätte mitä vedätte, mutta pitäkää kavereista huolta. Joo, pitäkää toisistanne huolta. Ja varsinkin itsestänne, että voitte pitää toisista huolta. Ja niitä raketteja ei pamautella humalassa. No, uusi vuosi on mennyt jo, kun tämä jakso tulee. Niin. No kommentoi, kuinka oot silmään sulla. Niin. Tai jotain, en mä tiedä. Kaikki hyvin? Silmän puolikkaat. Meidän katsoatte silmän puolikkaat. Silmän puolikkaat tästä eteenpäin. Alright. Mutta vaan toinen perä. Täältä lähtee. Läheltä piti tilanteet. Talo syttyi yöllä tuleen saunasta ja lähdin pelastamaan hamsteria yläkerrasta. Huone oli siis alakerrassa ja tuli oli levinnyt jo aika pitkälle. Wow. Okei. Siinä on sydän paikallaan. Kaikki sankarit ei pidä viittaa. Ei näköjään. Pieni hamsterinen siellä tarissut siellä sen omassa pikkuhäkissään ja sä oot mennyt sen hakea ja pelastanut. Tosi hieno teko. Respect. Jos olisit tässä, niin ehkä halaisin. Kyllä. Mä en tiedä, miksi mulla tulee tämän pessimistinen puoli, mutta se on hamsteri. Se olisi varmaan kuollut silleen kolme kuukautta sen jälkeen, koska ne elää maksaa kuin 2 vuotta. Niin, sä niin kuin pistit itseasiassa vaaraa sen takia. Niin, mutta siis respect siis, mä oon samaa mieltä. Hyvä, sulla on sydän kohdalla ja prioriteetit kunnossa. Aina eläimet pitää pelastaa. Kyllä, aina. Se on just näin. Mä otan täältä heti, koska mä oon hirveä tuota mun sarjalipas tällä kertaa. Niin. Kiitos oikeesti vielä, haluan tässä välissä kiittää tosi oikeesti kaikki, että jaksatte aina näitä kirjoitella. Näitä on tosi kiva lukea. No. Läheltä piti. Kaveri paino kerran mun pään veden alle. Mulla alkoi jo paniikki tulla ja tuntui hirveältä rinnassa, kun se päästi mut ylös. En oo paljon sen jälkeen mennyt sen friendin kanssa uimaan. Wow. Se on niinku, tiedätkö jotkut kengurut? Joo. Tiedätkö, ootko nähnyt niitä, on semmonen joku kuva, että kenguru on keskellä järveä. Joo. Se on just silleen, että älä mene sinne. Niin, nehän hukuttaa sut. Joo. Niin, siis mä muistan ulkomailla, mä tutustuin yhteen semmoiseen poikaan, joka oli samassa hotellissa. Mä olin tosi nuori. Ystävystyttiin tämän pojan kanssa, mentiin uimaan altaalle. Ja tää äijä sit niinku työnsi mun päätä koko aika veden alle. Ihan jatkuvasti. Skidi psykopaatti vibes. Skidi, joo. Ja sit semmoista naurua. Joo, ei. Mä muistan, että siinä oli joku nainen, joka... meitä vanhempi niin kuin nainen, jota lukee jotain kirjaa siellä. Niin kuin, sit se koitti jotain esittää sille, tai en mä tiedä. Ja se oli mua isompi poika. Ei vanhempi, isompi. Isompi poika. Että sille, se oli safkanut hyvin siellä. Kyllä. Niin se painoi mun päät vaan veden alle koko aika. Ja mä muistan tän, tää on niin kuin jostain leffasta. Just kun mä tein näin, se oli veden alle, niin mun pää nousi pintaan. Se oli niin lähellä, että mä vedän vettä keuhkoihin. Ja mä muistan, mä olin ihan niiteisillä, ja mä olin silleen, että äijä, mitä vittuus teet, että mä olisin voinut hukkuu. Ja se on vaan, että no et se mihinkään altaas ei huku. Miten niin? Silleen, niin, että niin, vettä saatais altaaskin. Toi aika tota... Mä menin sanoa mun mutsi meni silleen, mikä sua vaivaa. Se meni puhua sen vanhemmille ja tälleen, mut niinku... Ja mä muistan, ja se oli vaan hauskaa. Niin. Ei se, ei oo hyvä juttu, älkää herra jumala. Tuo kuulostaa jotenkin pelottavalt leikiltä, että tota, päästetty vaan vähän tommost niinku... En tiedä. En ole paljon sen jälkeen mennyt sen friendin kanssa uimaan. En tiedä, ootteko vielä frendejä, mutta siis sanois friendille ainakin jotain, että ei ole ihan tervettä ehkä toi. Joo, ja siis nyt kun sä antoi psykopaattivipa, niin silloin mä en sitä tajunnut. Silloin mä ajattelin, että se on vaan kyrpä. Mutta niinku tossa vaiheessa silleen, että okay, et jos sä työnnät mun pään pari kertaa sinne veden alle, fine. Mutta se, että sä pidät mun päätä siellä veden alla, ja kun mä oikeasti koitan niinku käsillä vetää itteen, sä vaan työnnät mua syvemmälle. Silleen, there's something wrong with your brain. Joku ei niinku klikkaa nyt. Joo, jep. En tiedä mikä. Okei, tota,
Olin ratikassa ja sitten siihen tuli sellainen humalainen mies, jolla oli puukko toisessa kädessä valmiina, että se voi puukottaa jotain. Se käveli ohi ja heilutteli sen kättä ja oli parin sentin päässä mun ohimosta, se oli lähellä. Mua häiritsee metroissa. Mä lähden vaihtamaan mun porukoille. Nyt se on itse asiassa, kun mä tän kun luken, niin ihan hyvä, että siellä pyörii noin järjestyksen. On, no siis mä kerran menin sinne ja sen tuli niin selvästi huumeiden vaikutuksen alasena oleva porukka. Mm-hmm. Semmosia vähän vanhempia ihmisiä. Nuoria herrasmiehiä. Niin, ja mä kävelin siellä metros ja niinku mä menin istua sinne metro niinku ihan päähän. Joo. Ja kun ne käveli sisään, mä kuulin niitä meluja takaa, mä oon, että älkää tulko tänne, älkää tulko. Eiköhän siinä mene kauan. Tuolla paikka! Ja ne vaan vittu kävelee, niin mä nousin samaan aikaan seisoo, kun ne tuli. Mä olin lähes, niin mä törmäsin siihen yhteen naiseen silleen, että sen joku nahkahanska niin kuin melkein osumaan suuhun. Ja mä olin silleen, että mä sanoin ääneen, että hyi vittu, tiedätkö, koska mä ärsytti. Ja sitten jengi vaan nauraa mulle aina katsomaan tällaisia metros. Mä sanoin se jotenkin ihan automaattisesti. Ja sit sä jo, ei mitään istumapaikka! Ja mä inhoon tota. Joo. Niinku ylipäätään. Enkä mä nyt niinku silleen paina alas päihdeongelmaisia tai vähättele niitä, mut julkisessa liikenteessä se voi olla tosi ahdistavaa, ainakin mulle on. No on, on. Et sä oot siellä sumpussa, sä et pääse pois ja sinne kävelee vaikka 5 ihmistä, jotka on vetänyt kamaa. Joo, niin joku likainen hanska tulee suuhun, ja sormi käy. Joo, ja mä olin mun siskonkaan vielä, ei FaceTimeissa, vaan puhelus silloin, niin mä oon, et vittu mua. Vittu. No joo, mä, niin mä anteeksi, mä kiroilen näin paljon tässä näin, mutta mä olin piiriäinen. Siis mä olin niin niiteissä. No joo, vähemmästäkin. Kunhan toi jengi ei osaa käyttäytyä, niin se on. Ja sit jengi luulee, että ne näyttää niin ja kuulostaa niin hyviltä. Niin, jep. Mut sen, mä muistan vaan, kun mä oon, älkää tulko, kuka? Moro! Se odotit askeleet meitä. Askeleet vaan lähemmäs. Mä oon silleen, no! Tätä se on. Vältelkää juuri, Nova toimi aivan oikein ja lähti vaan yritti lähteä ongelmaa karkuun. Jep. Joo, siis siinä olisi voinut käydä vaikka mitä, kun mä törmäsin siihen naiseen, niin joku olisi voinut olla. Mitä? Jep. Törmäsit sä? Jep. Mitä hyvin vittu? Ei, mutta kun se on niin kamois, että se heilusi vaan ja niin metro lähti liikkuun. Meni sen metron mukaan. Jep. Alright. Lisää kuumottavia läheltä piti tilanteita. Ylivoimaisesti maailman kuumottavimmat läheltä piti tilanteita. Ei ole clickbait. K18. Elä, katso jos uskallat. Älä katso. Paina vain tästä jos olet 18. Alright. Kiimainen nainen lähellä se. Okei. Okei, alright. Kuumottavat läheltä piti tilanteen. Olin metsästysretkellä ja hirvi miltein huitaisi minulta oikean silmän, kun se rynnisti minua päin. Se oli karvan varassa. Ei silmä, vaan että olisin puoli sokeutunut. Mutta nyt kyseinen hirmi komeilee takan yllä. Mä olin sanomassa loppuhyvin kaikki hyvin, mutta onks toi? No en mä tiedä. Kumpi näytti kummalle? Ainakin on niin. No, hyvä. Sä olisit ollut silmän puolikas. Silmän puolikas, hyvät silmä säästy. Harmi, että hirvi ei, mutta kuitenkin kiva, että se on nyt sitten muistona muistuttamassa sieltä, että oispa nähnyt sen toisen. Tiedätkö, kun oot ollut jossain tappelussa ja sitten ne on näkistä, niin, mitä niin. Sille kävi. No se on tos. Takaa yö. No mä toikin vähän silleen, olisitpä näyttä toisen. Mä voin näyttää. No. Niin siis. Se mihin? Niin, tossa on tossa. Tuo tossa. Pää on tossa. All right. Äijä, mitä tuo on murhaa? Ei mitään. Mut joo. Hyvä, ettei käynyt pahemmin sulle. Hyvä, ettei lähtenyt silmä. Näkö on aika kiva. Itse asiassa se on niinku, jos sun olis pakko luopua jostain sun 5:stä tai 6:sta aistista, niin 5:stä aistista, niin mikä se olis? Maku, haju, näkötunto. Varmaa tunto. Tunto, sä oot, mut eikö äijä muutenkin vähän semmonen tunteen? Thanks. Ei, mut siis silleen, että jos joku heittää vaikka tiiliskivel päähän, se niin, satuista. Ihan fine. Mä vaan tällä tavalla. Nostaa peukku. Silleen jää, täyttää vaan. Tuli mieleen näköaistista, että mä en tiedä, mä oon kuullut tän jutun. Joo. Mä en tiedä, onko tää totta, mutta jos sun jos oli vastustus... Netissä, sen on pakko olla. Joo, se oli TikTokissa luotettava lähde. Jos sun vastustuskyky tajuis, että sulla on silmät sun näköllä. Ai niin, sun näköllä. Mä luin tän kanssa. Se oli joku crazy facts about human body that will shock you. It's not a clickbait. Siis se itse asiassa taisi olla joku TikTok Reddit facts. Joo, ja sit toinen oli kans, mitä siellä oli kans joku toinen. Siinä oli joku, että se tuu... Joo, en mä edes jaksa yrittää selittää, en mä tiedä, mutta mä näin sen saman. Joo, joo. Mut siis toi on
älkää kertoko meidän vastustuskyvylle, että meillä on silmät. Niin, älkää, pst, älkää kommentoiko tähän videoon, että meillä on silmät, koska meidän vastustuskyky katsoo näitä videoita. Saattaako, voiko ei itkeä saa, ei nukkua saa, vastustuskyky voi tulla ikkunan taa. Toi olisi hyvä joku verokkamainos. Niin. Vai mikä on Danonino? Niin voisi olla muuten joo. Vastustuskyky tulee ikkunalta. Niin. Aivan se tulee kattoa se vastustuskyky, että sä muistat syödä sun. Mutta vastustuskyky tulee kattoa, eli silloin silmät. Mind blown. Whoa, dude, what up? Okei. Nukuin aamulla pommiin. Damn! Heräsin kello 7.55. Koulu olisi alkanut 8:00. Mutta tää ei ollut vielä tässä. Ah. Äiti heitti mut kouluun, mutta matkan varrella äiti huomasi, että eiliseltä takaovi oli jäänyt huonosti kiinni. Vissiin autosta. Ah. Äiti alkoi yrittää siinä samalla laittaa sitä kiinni, kun ajoi autoa. Yritin sille sanoa, että mä voin sen hoitaa, mutta se ei kuunnellut. Katsottiin molemmat sinne takapenkille ja kun käänsin pään tiehen, oltiin todella lähellä ajaa katuvalotolppaa päin. Sen jälkeen äiti keskittyy pelkkään tiehen. Ja toi viimeinen lause loistava, että on keskitytty pelkkään tiehen ja toivottavasti tästä edes eteenpäin myös enemmän, koska ei vaikka aina itse ajaisi kuinka hyvin ja oikein ja mahtavasti ja maltillisesti, niin saattaa olla joku muu, joka ei. Ja se siksi on hyvä olla niin sanotusti valppaana ja silmät auki ja kaikki aistit niin poispäin, että tällaiset vaaratilanteet estetään. Autot on varmaan semmosia, se on semmonen tila, missä tommonen paniikki voi eskaloitua 10-kertaiseksi, koska sulla on se tie, mihin sä keskityt, helvetin painava auto, sieltä tulee muita autoja. Tytär huutaa vieressä, ovi auki tyyliin, ovi poliisit peräs. Ihan kaikki. Yeah. Niin sit se voi olla semmonen, että kun sä niin kun ajat autoa, sä saatat säikähtää tai joku niin kun pelkää paikalla, saattaa vaan panikoida ja sillä eskaloittaa se tilanteen. Mm. Niin aina kannattaa vaikka mainita sitten kuskille, jos on vaikka kännykällä, että hei, katso tiehen, älä huuda sillä, ota nyt kännykkä pois, tuolla tulee rekka, koska sitten ootte ojassa. Se voi tälle ystävällisesti ilmoittaa, että hei, että mä tiedän, että okei, että sua ei kiinnosta sun oma henki yhtään, mut voisit sä vähän arvostaa edes mun elämää, että kun mä oon tässä vieressä, niin jos sen verran viittaa. Ootsä nähnyt niitä meemejä TikTokissa, missä se mies ajaa, ja sitten se kaveri istuu vieressä, sit se on, että äijä, mikä sulla on? Sit se kuski on tälleen, rakastin sitä niin paljon, sit se painaa kaasua. Ja sit äijä siinä vieressä silleen, bro, pysähdy. Ja sit äijä on, se ei edes vastaa mun viesteihin. Sit se äijä on siinä, bro, jätä mut teidän tohon tien sivuun. Jätä mut pysähdy, ovi vaan auki. Mulla ei oo enää mitään syytä elää. Sit se Freddy on vaan siinä vieressä silleen, bro, stop the fucking car. Bro, stop the car now. Oikeesti TikTok-meemit, mä oon koukus. Ne on hyvin, TikTok-meemit on hyvä. TikTok on parhaimmillaan. Tosi hienoa viihdettä. Se on niin nopea dopamiini, että mun aivot rakastaa sitä. Mun rakastamassa on fiksin siitä joka päivä aamusta. Mä heräsin viime yönä. 24.7.365. Mä heräsin viime yön joskus 4:00 aamulla. Viime yönä aamulla. Tälleen vaan katsoa suoraan TikTokkiin. Ei, mä avasin mun kännykä. Kello on tän verran. TikTok. Niin, pari TikTokkiin, okei. Okay. Et sä et herännyt silleen hiikisen. Mun puhelin on. Yes. Minä olen Juhani. Minä olen Sigma. Ja sit takas nukkuu. Joo, hyvin sit mieltä. Se jää. Ai vittu. Alright. Lisää kuumottavia läheltä piti tilanteita ja klippeitä. Guinness World Recordsikin on ilmoittanut Guinness World Records. No anyway. Universumin hulluimmat. Okei, okay, no niin. Okei. Okay. Olin talon katolla kaverin kanssa ja jump. Leikittiin semmoista, että kuka uskaltaa mennä lähemmäs reunaa? Reunalla. What are you waiting for? What are you waiting for? Mä olin sit siinä reunalla, niin mun kaveri tönäisee mua silleen, että jään roikkuu käsilläni siitä reunasta. Sain itteni sit jotenkin takas siihen katolle, mutta olin aika lähelle toisi tippunut. Mä en tiedä miksi. Scar. Joo. Mun tuli tää mieleen. Joo, mä oon välillä miettinyt, mä en tiedä miksi. Kunnon sankaritarran kelat, sä oot mennyt siihen reunalle. Kuka uskaltaa? Sitten meet, sit kaveri sille, saka. Tönäsee, sit sä sille, no. Näin kiinni, ja sit sä vaan kiipet takas ylös. Hyvä, ettei kukaan, tai et tippunut, ja huono ehkä vitsi täältä sun kaverilta. Toivottavasti ei ollut hirveän korkea tiputus. Mulla on tähän pari juttua itse asiassa. Let's go. Ensimmäinen on se, me oltiin Suomen linnassa meidän perheen kanssa, olimme hyvin pieniä. Kyllä vain. Ja mun isosisko tykkäs leikkiä tämmöstä just sain kiinni leikkiä. Vitsi, mä tein, no just sain. Joo, niin mä olisin kallion reunaa, kun sä olit kallion. No. Ja se tönäs. Ja
just sain kiinni ja se otti kiinni, mutta jos se ei ole saanut kiinni. Niin. Tuo äijät varmaan samaan aikaan, kun se teki sen, niin sulta tiedät, että se poistui, tiedät, että se henkilö. Sä menit vaan semmoiseksi ihan löysäksi, siis mä jäin linnunpoikaseksi. Ja mun mutsi asti jotenkin antoi huudot. Niin. Ja toinen juttu, mikä tuli mieleen. Let's go. Mietin yksi päivä, että jos mä rakkuisin mun parvekkeelta. Joo. Mä en tiedä, miksi mietit. Jos. No silloin, kun vettä jotain leukoa, ei vetää täällä. Joo. Aamutreeni. Mä mietin outoa juttu. Joo. Niin mun kissa varmaan vaan raapis mun sormiin sillä. Se yksi kerrallaan nostais vaan tälleen sormen. Varmaan. Tispiki ghostit. Mä en tiedä, miksi mä mietin tota, mutta mä ajattelin, että jos mulla olisi koira, ja mä olisin silleen, että apua, mä tipun, niin se varmaan juoksis, tiedät sä, johonkin ihan paniikissa. Sitten tulis vaan nuolle sun naamaa. Siis mun kissa varmaan vaan tulis sen viereen pesi sitten, ja saa kattaa. Niin se voisi olla se. Siis tyyli. Mä en tiedä miksi. Ja jos hyppii, mun kissa kattoo. Tasa jalkaa sormien päin. Niin. Mutta jos mun kissa kattoo shoutout, mä ajattelin, että se olisi mitään pahaa. Todellakin, kissalle terkut. Jep, mut niinku. Mut mä ajattelin vaan, mä kanssa sohvalla, mietin vaan, katoin sitä mun kissaa. Mä ajattelin, että jos mä olisin jossain. Jos mä olisin jostain, jep. Niin mun kissa vaan olisi silleen, että nähä. Et nähä. Mut. Näyttäis mun keskari. Niin, että nähä. Se pikku tassusta. Nousi pikku tässä. Semmoinen kynsi. Niin. Piu. Mut joo. No, jota ei mennä lähelle reunaa eikä varsinkaan tönnitä kavereita sieltä. Pois. Reunalle mennään vaan hyppäämään. Joo. jos mennään niinku vaikka uima hyppäämään. Niin. Alright. Ja lisää aivan järkyttävän kuumottavia läheltä piti tilanteita. Me otsikoidaan joka kerta. Joo. Mun iskä haki mut ja mun kaverin koulusta viime syksynä. Luuseri. Oltiin ajamassa kotia päin ja meidän edessä ajoi rekka ja sen rekaan edessä traktori. Okei. Okay. No, sitten iskä lähtee ohittamaan sitä rekkaa ja traktoria. Niin kun ollaan sen rekan rinnalla, se rekka lähtee ohittamaan sitä traktoria, kun ollaan sen rekan vieressä. Okei. Okay. Se rekka ei siis laittanut mitään vilkkua tai se kuski ei edes kattonut peilistä. No sitten iskä pistää vaan jarrut pohjaan, päästään just pois sen rekan ja penkan välistä ennen kuin se rekka tulee siihen vastaan tulijoiden kaistalle. Sen jälkeen on alkanut aina kuumottaa rekat liikenteessä, kun ne tulee vastaan. Selitetään ehkä jotenkin epäselvästi, mutta yritä ottaa selvää. Mulla tuli rekkakuskien näkökulmasta semmonen juttu mieleen, että mä en nyt halua mennä ihan liian diipiksi, mutta on ihmisiä, jotka offaa itteensä ajamalla rekkoja päin. Mm. Niin kuinka iso pelko rekkakuskin on ajaa jossain, koska ei nyt Suomessa, mutta niinku Jenkeissä se on ehkä yleisempää. Mä tiedän, että junakuskeilla on ainakin se, että ne pitää niillä, yli valmistautua, että ainakin urana aikana joku. Joo, siis ihan varmasti. Ja niitä, jotka siivoo niitä junia. Joo, senkin joku tekee. Ja nämä on aina erittäin ikäviä asioita, että joku päättää, ettei ole löytänyt elämästään mitään elämisen arvoista ja päättää sen päättää. Kyllä. Mut joo, niin rekkakuskien näkökulmasta kans silleen miettii, että mua ehkä pelottaa jopa ajaa rekalla, koska mulla olisi sit semmonen hirveä OCD, että entä jos joku vaan ajaa niinku nyt. Niin, mutta sen takia pitääkin olla katsotiessä ja sitten ajatella. Se on totta, mut rekkakin on niin iso, että kerkeet sä niinku tavallaan reagoida siihen. No se on vähän niin ja näin, että kiva, että heille, että te selvisitte eikä käynyt mitään ja säikähdyksellä selvittiin ja tosiaan joskus noin rekatkin voi painaa varmaan sille ison auton luvalla ja niin sitten vaan tulee sieltä eikä ne välitä. Hyvä esimerkki Puolassa on ollut monta kertaa. Siellä on ehkä hulluin tämmönen ajokulttuuri niin kuin tästä lähimaastosta, mitä mä tiedän. Niin siellä on sitä, kun siellä tehdään aivan hulluja ohituksia ja sit silleen, että melkein niin kuin siellä on sitä, että kun sä lähdet ohittamaan, niin sieltä tulee vastaan joku. Ne vetää ihan silleen, että ne on ihan sekunneista kiinni. Joo. Että kuka painaa. Kellon pokkaa enemmän. Joo, se menee. Meillähän kävi Essen kanssa silloin, kun ajettiin sinne Fuengirolaan, niin me oltiin Saksassa autobaan, tai se. Joo, autobaan. Oli pilkkopimeetä, ei ollut katuvaloja, vettä sato kaatamalla. Kaikki pahin, ja se heijasti se niin kuin, pienikin valo, mitä niin kuin autoista lähti, se heijasti suoraan takaisin. Niin sä et nähnyt paljon eteenpäin. Joo, ja siellä jengi, jotka on ajanut siellä ja tuntee se tie niin kuin omat taskut, nehän vaan paino ohjataan pari hunttia. Joo. Niin me jouduttiin Essen kanssa kumpikin, me oltiin ihan turpa kiinni. Naamatkin näytös. Joo, me katsottiin tuulilasia tälleen ja kumpikin oli ihan hiljaa, musiikit ihan niin kuin otettiin pois. Ei sanaakaan. Joo, ja sit siellä oli kato rekkakuskeja, jotka veti niin kuin tosi niin kuin pienillä yöunilla. Joo. Ja siellä väliin näkyy, kun joku rekka lähti vähän tälleen. Niin. Ja sit keskellä sitä tietä. Red Bull-tölkit lentelee tyyliin. Siis tyyliin. Ja kusi kanisterit ja kaikki. Niin, kaikki mahdollinen. Niin sit siellä oltiin ajettu jonkun aikaa sitä, oltiin ihan kuumotuksissa, niin taksi oli pysähtynyt melkein keskellä sitä muina miehiä tietä. Joo, ja se ei ollut uskaltanut ajaa.
Se oli vaan jäätynyt. Se oli jäänyt siihen. Siinä kävi samalla, se just sain kiinni. Siis tyyli. Se oli vaan jähmettynyt. Mut joo, se oli jäätynyt siihen ja sitä tiet kesti ihan helvetin pitkään. Taas ainakin tuntui siltä. Joo. Niin pelottavinta oli, kun ne rekat heittelehti siellä. Joo, se joo, että sillä, että jengi on pienessä univajeessa, että se varmaan hallusinoi sen ratissa. Niin sama. Ja sit jengi vetää kahta hunttia ohi. Tiedätkö, se oli niinku, mä luulen, että me kolaroidaan. Mä niin olin ne melkein 100 varma. Et jotain käy, ei oo clickbait. Ei oo clickbait. Onneksi ei käynyt. Onneksi ei käynyt. Ootko valmis ottaa vielä tältä yhden lisää? Meitä se voi ottaa. Okei. Okay. No tässä on vähän tämmönen kevyempi. Joo. 15-vuotiaana oli runkkaamassa mummin ja ukin sängyssä. Oltiin heidän luona. Niillä piti mennä vielä 40 minuuttia kaupungilla. Et sä oot niinku opetellu noin niinku ajat tolleen. Iso viisari ei ole vielä tossa kohtaa. Vanha runkkari, opetellu saman tien. Halusin kokeilla ekan kerran runkkaamista, yeah right. Yeah. Kaverit, miksi sä testaisit ekan kerran masturboida sun isovanhempien sängyssä? Niin, sä asetat, tai niinku, se on se jännitys, mistä me ollaan puhuttu jossain jaksossa. No on, mutta sillä tavalla, että äijä hyppäs suoraan kyllä syvää päätä. Kello tikittää siellä taustalla munakello 40 minuuttia lähtee pyöriin. Okei. Kuulokkeet päässä hommat sujui hyvin. Eli ei, sä, tässä on kaikki ainekset puhua. Tästä me ollaan opetettu. Joo, älä ikinä sä halusit jäädä kiinni, nasty fuck. Laitoit sano vielä, että sidoit silmät, joo. Joo, sidoit itse sänkyykin. Joo. Mutta just viimeistelyhetkellä kuulen nopeita askeleita ja mummi avaa sen huoneen oven. Mummi nopeita askeleet. Joo, mummi vaan juoksi sinne. Mut mummi varmaan tiesi, että se munakello on päällä. Joo. Ne se tiesi jo. Et mistä kysymys? Kerkesi laittaa peiton päälle, mutta just sillä hetkellä peiton alla tuli siemen syöksy. Tarkastelin tilannetta mummin lähdettyä toisten luokse ja päätin sniikisti vaihtaa se peiton vierashuoneen peiton kanssa. Onneksi oli samat peitot ja yöllä ainakin jotenkin sai pyyhittyä kovettuneet smäidät pois siitä peitosta vesilasin vedellä. Eli pitäkää aina tällaisia tilanteita varten valmiina vesilasi jossain, et voi ne smäikät sitten pestä siitä ja sanoa, että he kaadoin vettä tähän. Okei, mutta mennään, let's break it down. Alright. Sä oot 15. Sä oot 15, sä haluut masturboida ekan kerran. Ei oo mummi eikä ukki, sä meet sun, mummin ja ukin sänkyyn, sä heität kuulokkeet päähän. Parhaat kuulokkeet. Meillä on suoja noin. Parhaat se 60 tonnin kuulokkeet. Joo, silleen et sä et kuule mitään vastamelua. Joo, silleen et ettees omia ajatuksia. Kyllä. Sit sä ajat lapaan. Tossa niinku et sä halusit jäädä kiinni. Sä et voi väittää mulle mitään, ei, mutta sä halusit jäädä kiinni. Tossa oli kaikki tuhon ainekset. Ole. Mutta silti selvittiin. Ja peittokin vielä pesti ja vaihdettiin sneakisti. Ja. Vaihdettiin, mutta oikein mun mielestä outoa, että sit sä oot raahannut sitä peittoa ja sit sun vierashuoneessa oli just se sama peitto. Hmm. No mut joo, tai miksen kusettaisi tämmösen jutun, mutta kuulostaa jotenkin. Sä oot kattonut Amerikan Pait. Joo. Kun Amerikan Paissa on se kohtaus, missä päänäyttelijä, mä en muista sen nimeä, mutta se masturboi sen hääpäivänä. No niin, ketä sinne tuli sitten? Sen tuli se mummi, niin se laukesi sen mummin vaatteille ja se mummi kuoli sydänkohtaukseen. Damn! Toi on aika rankka. Mulla tuli heti toi mieleen. Toi on ehkä jotain liian rankka. Sitten meni sen mummin hautajaisiin ja sit se on tulessa ja sillä, että damn, mä tein tämän. Näin, mä muistan vaan niin kuin American Pie's Shitbreak ja Stifler's Mom. Shitbreak, se on niin Stifler's Mom. Stifler's Mom. Se oli oikeesti, se ykkönen oli kyllä huhhuh. Mut Stifler pani Shitbreakin äiti. Niin se oli. Se niinku siinä jossain luokkakokous. Niin oli. Näin se meni. Kyllä. Alright, lisää kuumottavia läheltä piti tilanteen. Olin kerran yhden kaverin ja hänen perheensä kanssa Oulussa. Shout out Oulu. Reissussa 2022 kesällä. No, kun oltiin päästy perille, lähdettiin kiertelemään ja tutkittiin paikkoja hotellin lähialueelta. Oltiin saavuttu johonkin alikulkutunneliin ja nähtiin sen tunnelin päässä joku äijä, joka oli pukeutunut pelleksi ja sillä oli joku vesuri kädessä. Kun se pelle näki meidät, pelle vilkutti meille ja lähti juoksemaan meitä kohti. Lähdettiin tämän kaverin kanssa juoksemaan karkuun ja noin parinkymmenen metrin etäisyydestä huomattiin, että pelle ei näkynyt, se oli jäänyt sinne tunneliin. Ihan älyttömät kuumotukset tuli ja sydän hakkas 1100. Friendin äänikitarissa kasvot oli niin pelästyneet kuin ollaan ja voi, ihan kuin olisi kummituksen tai pellen. Eikö toi ollut jossain vaiheessa, oli toi, just muutama vuosi sitten oli jotain näitä juhtoja, jengi siis pukeutui pelleksi meni. Joo, toi mullekin tuli mieleen, mä näin paljon videoita kans tosta ja, mutta sä sanoit, että on 2012. Ei 2022. Eiku niin 2022, mut jengi on vähän niinku trendissä myöhäs ollut. Joo, koska eikö toi ollut yli 2018? Pellet. Pellet kirjaimellisesti.
Joo, sittenhän Jenkeissä oli tää yllätys, että Jenkeissä oli tää yksi tapaus, missä se pellä koitti just säikyttää tällä joku äijä vaan ampusta. Joo, siinä voi käydä sit silleen, että tota, ei ylipäätään noi tommoset prankit, missä sä pimeillä kujilla oot pukeutunut joskus maskiin tai pelleksi tai jotain ja yrität pelästyttää jengiä ja tälleen, niin siinä voi käydä aika huonosti. Mä sanoin, että sit kun sieltä tulee tietty tyyppi vastaan, joo, tai tietty friendiporukka. Kyllä. Ja sä oot pukeutunut heittäessä se pelle asun päällä ja meet joku pesis päällä. Se on niinku valmiin vastaanottaa. Niin, niin siellä on jengi, on tietty jengi, jotka on silleen, että ihan sama kuin sä huudat, se oli vaan prankki, niitä ei kiinnosta. Ei, niitä kiinnosta. Ne tekee susta pellän. Ne pistää sut hautaa ja tulee vielä krippuokkaa sinne päälle. Jep. Eli tota. Pahimmassa tapauksessa. Niin, ei tota. Älkää olko pellejä. Alright, pitäisikö jos on lastenkutsut. Paitsi jos on lastenkutsut, mutta jättäkää ne puukot himaan. Joo, puukot himaan. Voitais mun mielestä kyllä yksi ottaa vielä. Otetaan viimeinen. Otetaanko lopetusisku? Otetaan lopetus, punchline. Okei, tää on niin kevyt ja söpö, että otetaan tää vikaksi. Ylivoimaisesti kevyin ja söpö. Tää on ylivoimaisesti kevyin ja söpö. No, jäätiin mun kaverin kaa auton takakonttiin jumiin ja huudettiin, niin sisko avas. Oltiin siis piilosta. Mulla on tarina liittyen tähän, minkä mistä en ole varmaan onko koskaan puhunut, mutta okei. Hidit. Oltiin mökillä. Joo. Olin 8-vuotias, mm-hmm. Pikkusisko 7-vuotias. Eli hyvin pieni. Ja isosisko nyt vanhempi. Näin pieni. Ihan noin pieni. Joo. Ja meidän vanhemmat on lähtenyt sitten kaupungille. Oli Kerimäellä mökki, niin ne lähti niinku Savoa päin ostoksille. Vai chillaille. Joo, isosisko ja sitten niinku vähän niinku vahtiin meidät sinne. Kattele perään. No tää homma meni niin, että sä ylipuhuttua mut ja mun pikkusisko semmoseen vaatekaappiin, mikä siellä mökissä oli. Joo, se oli lukko tietenkin. Ja se veti itseänsä kans. Joo. Ja se pisti sen oven kiinni. Joo, niinku. Joo, sillä että me ollaan siellä sisällä. Joo. En mä tiedä, koittiinko se jotenkin säikäyttää meidät. Niin. Homman nimi on se, että se ei auennu. Ja hirveä paniikki, hirveä huuto, hirveä hyperventilointi, hirveä ahtaa paikan kammo. Mulla on tähänkin päivään asti ahtaa paikan kammo. Se on varmaan se johtuu tosta. Joo. Ja me ei päästy ulos 40 minuuttia. Tää. Munakello. Oliko joku 40 minuuttia? Aina 40 minuuttia. Anyway. Joo. Niin mitä teidän vanhemmat tuli sit mökille ja me huudettiin siellä komeros. Niinku. Ja ne oli, että mitä helvettiä ne avassa, niin me oltiin ihan itkettiin ihan hysteellisiä. Silleen vaan semmoista huutoitkua, siis räkää tuli ne. Siis tyyliin. Ja siinä me kerrottiin kaikki, mitä tapahtui. Ja siitä asti aina, kun me ollaan oltu siinä mökillä, niin mun mutsi aina, no, kuka haluaa mennä tuonne kaappiin? Ja, eli tästä, eli voiko me päästä päätellä, että äijä ei mene enää ikin kaappiin? Sä olette, että kerran tullut ulos, jep, niin ei enää ikin. Kyllä. Nice man. Kiitos hei. Kiitos, hei. Kiitos oikeesti tosi paljon. Oikeesti todella paljon oli kiitos. Niin, oli ylivoimaisesti superparhaita. Kuumottavimpia juttuja. Muistakaa oikeesti olla varovaisia. Älä työnnä ketään mistään alas. Älä runkkaa sun isovanhempien sängyssä. Ei, pidä huolta itsestäsi ja niistä, jotka kärsii. Kyllä, kärsii. Mä koitin miettiä riimiparin. Kärsii. Mm. Kommentoi, jos sä tiedät riimiparin sanan kärsii. Joo. Anyway, iso kiitos taas teille. Muistakaa antaa 5 tähteä spottarissa, tykätä meidän julkaisuista, jakaa niitä ehkä eteenpäin, jos ne on hyviä. Ja kiitos vaan ylipäätään, että olette olleet meidän matkassa. Vuosi on kohta lopuillaan ja tässä niinku, meillä tunteet pintaan, että nähdään taas itse asiassa ensi vuonna ja me tullaan takaisin isompana, parempana, kovempana kuin koskaan. Ja tähän väliin, tähän tämmönen testi. Joo. Se kommentti, millä on eniten tykkäyksiä, on alfa. Onko näin? Kata, on. Okay. Joo, se on suoraan meiltä. Pitääks joskus tehdä silleenkin, että ei nyt, mut jossain vaiheessa, voidaan tehdä silleen, että heittäkää aihe, ja aihe, joka saa eniten tykkäyksiä, me tehdään siitä video. Paitsi, jos se on joku ihan tyhmä no aihe. Joo, se on varmaan jotain isovanhempien päälle runkkaamista, musta niin, tuntuu. Niin, jos ei millään pahalla teitä kohtaa, mutta olette fucked in the head. Niin mekin, mut me ollaan vaan piilos. Jep. Heti kun kamerat meneekin. Anyways, moi. Moikkulis, moikkelis.